Päivää. Nyt olisi aiheena tietokonekaiuttimet, mallia erittäin halvat. Eli mä tilasin AliExpressistä 50 € tavaraa ja niistä mun on tarkoitus rakentaa tietokoneeseen kaiuttimet, kaksitiekaiuttimet ja mä niille suunnittelin tämmöisen kotelon jo. Eli tähän tulee siis keskiääni ja diskantti, mikä näkyykin tässä jo. Ja tänne tulee jakosuodin sisälle. Ja tässä on niinku ideana saada parempi äänenlaatu aikaa kuin tämmöisellä Trustin kaiuttimella. Eli tämähän on erittäin huono äänenlaadullisesti. Eli tässä ei ole edes diskanttia ollenkaan. Eli tässä on feikki diskantti. Eli tässä on käytännössä laajakaista vaan tämä elementti tässä. 3 tuuman laajakaista. Ja tämä on kumminkin refleksi, eli ei ole suljettu koppa. Ja kai sillä on yritetty saada korjattua vähän noita matalia taajuuksia sinne. Tai että on saatu sinne vähän boostia, mutta joo. Eli lähdetään siis parantamaan äänenlaatua tähän Trustin kaiuttimeen verrattuna tällä. Ja näitähän tulee siis 2 kappaletta. Eli tämä on toinen ja sitten mä kasaan vielä toisen tämän jälkeen. Ja no katsotaan nyt mitä tässä tulee. Mutta mä kyllä veikkaisin, että me saadaan parempi äänenlaatu tällä aikaan. Ja minimibudjetilla. Eli 2 tämmöstä ja kaikki materiaalit yhteensä maksimissaan 50 €. Se vähän jäi alle 50 € se yhteishinta sitten. Ei ollenkaan paha hintainen, mutta vahvistin ei sitten tietenkään sopinut siihen budjettiin, että pitää käyttää jotain erillistä vahvistinta sitten. Mutta joo, lähdetään tätä nyt tästä kasaamaan pikapuoliin. No niin, käydään nyt läpi vähän näitä osia sun muuta, mitä mä tähän projektiin nyt valittiin. Mitä Katti seikkailee? Joo. Elikkä nämä on kaikki siis AliExpressin valikoimasta ja sieltä halvimmasta päästä. Eli täällä on tämmöiset diskantit. Nämä oli 2 kappaletta, 12 €. Sitten oli nämä keskiäänet. Nämä oli 10 € kappale. Eli ne oli yhteensä 20, eli nuo oli 32 €. Sitten jakosuodin, tämä oli 3 €. Sitten nämä hilppeet tässä, eli tässä on tämmöinen terminaali. Sitten on näin banaaniliittimet, eli nämä tulee tänne vaan. Tökätään noin. Ja tämä oli 2 € ja nuo oli varmaan jotain euro. Mä tilasin isommalla jään kerralla suoraan, että ei kannata yhtä paria vaan aina tilata, vaan tilaa suoraan enemmän, tulee halvemmaksi. Joo, ja tosiaan diskanttien mukaan tuli tämmöiset suotokonkat. Mikäs nämä on? 2,2 mikrofaradi, 100 voltti. Mutta joo, mä en noita tule käyttää, koska mulla on nämä jakosuotimet. Nämä mä ne valitti ihan sen takia, että tässä oli vähän niin kuin säätömahdollisuutta ja että tämä oli halpa. Ja tässä sattui suodot aika lähelle oikein, mitä näille nyt pitäisi olla. Ja tässä pitäisi olla asetukset ihan niin kuin näin oikein. Näytän taajuuksia ulkoa muista, mutta mä pistän näistä kaikista tuohon video alle linkit, jos haluatte ostaa. Eli nämä oli sen 326 €, eli se on sitten 38. Ja sitten se oli sitten nuo oli muutama euron, niin olisiko se 41 € ja tämä oli sellainen 5 € yhteensä, kun mä tämän tuostin. Tämä on 300 grammaa painaa petkiä ja
Tähän mä käytin Fussy-skiniä ihan perusasetuksilla, että sai vähän tommosen ryppysen pinnan tästä. Mun mielestä ihan nätti ja tällä ei periaatteessa tehdä yhtään mitään, että on niinku ihan käyttövalmis tällaisenään, että ihan nätti. Tulostusaika oli joku 10 tuntia. Ja niin no joo, tuohon meni tietenkin vähän sitten vielä sähköä tämän suunnitteluun ja tulostukseen. No pyöristää siihen 50 €. Eli näitä 2 kappaletta yhteensä 50 € sitten tuli maksamaan. Näin niin kuin pyöristettynä. Ja tässä on tämä Trustin GXT. Tämmönen kaiutin, minkä mä niin kuin luulin, että oli 2 kun mä tän näin ekan kerran, mutta tällähän ei ole diskanttia ollenkaan. Nähdäänköhän me tonne. No ei siinä nyt näy yhtään, mutta siellä ei tosiaan ole mitään kaiutinta tuolla noin. Se on ihan tyhjää täynnä. Eli tässä on tämmönen laajakaista elementti vaan. Ja jos nyt tiedätte yhtään laajakaista elementtejä, niin ne ei mene alas eikä ne mene ylös. Eli se mun mielestä on laajakaistassa just se ongelma. Eli mua nyt ei kiinnosta äänenlaatu niin kuin juurikaan, mutta mä haluan, että suurin piirtein kaikki taajuudet kuuluu. Sen takia mä en tykkää laajakaista elementeistä yhtään. Eli mulla ei niin kuin äänenlaatukorvaa ole yhtään, mutta kun mä mittarilla katon niitä, niin kyllähän sitä alkaa vähän ärsyttää laajakaista elementit, kun näistä lähtee kumminkin huomattavasti laajempi kaista näistä elementeistä jo kuin mitä tästä. Ja mä nyt siihen perustuen ihan ajattelen, että me saadaan näillä sitten parempi äänenlaatu aikaa. Mutta sehän selviää, me mitataan. Mehän se mitataan, meillä on mikki, niin saadaan mitattua. Joo, lähdetään tätä kasaamaan. Tästä mun kotelon suunnittelusta vielä sen verran, että minkä takia siellä tuli justiin tämmönen kuin tuli. Eli mä halusin vähän tämmöisen niin kuin vanhemman näköisen tästä näin. Ja sitten mä halusin saada mahdollisimman pienen kokoisen tästä näin. Ja sitten vielä niin kuin mahdollisimman saman tyylisen kumminkin. Mutta mä tein tässä pienen mokaan tässä suunnittelussa. Eli mä otin tämän mitat netistä. Ja mä katsoin, että joo, tämän kulma on 6 astetta. Tämän näin. Mutta tässä oli tää pohjavino. Eli mä oletin, että tämä oli suoraskulmassa. Niin kuin näin. Että se oli niin suoraskulmassa tämä. Mutta se olikin kallellaan taaksepäin. Ja sen takia näihin tuli nyt vähän eri kulma. Näihin mun kaiuttimiin. Niin kuin huomaatte varmaan. Siellä on vähän kulmas nyt heittoa. Koska netistä ne mitat, mitkä mä löysin, niin ne oli otettu niin, että tuon kaiuttimen takaisin oli suorassa. Niin silloin näillä on identtinen kulma näillä kahdella. Et semmonen pieni moka tähän tuli. Eli tää on nyt pikkusen loojemmassa kulmassa sitten. Tässä on vähän jyrkemmässä kulmassa. No, mutta se oli semmonen pikkumoka. Mutta tosiaan tämäkin löytyy sitten Kults 3D:stä, jos joku haluaa tommosen tulostella. Ja tämä tosiaan oli refleksi, en tiedä millä virillä on. Varmaan jotain 100-200 Hz, en tiedä, ehkä jotain semmoista. Joo, tämä on sitä ihan sulettu, koska no, mä olisin tehdä sitä sulettu nyt ihan vaan sen takia, että tällainen pystyy soittamaan sitten mahdollisimman matalia taajuuksia, ettei liikerata karkaa.
Edistyy. Elikkä mä voin tän kolvaa kiinni tän keskiäänen. Elikkä se on siellä. Tosi herkäoloinen tää kaiuti ainakin on, että voi olla ihan hyvä ja 15 wattia tämän pitäisi kestää. 4 ohmia. Se ihan hyvä oloinen 10 euron kaiuttimeksi tommonen. Tai jos oli alle 10 euroa, kun mä ostin sen. Mutta. Ja tää diskantti. Tää tuli ihan liittimillä kiinni. Eikä semmoista tässä oli ainut miinuspuoli tässä näin, kun ton piti kolvata kiinni. No johot tonne. Mutta tässä on nuo liittimet, niin saa helposti laitettua. Ja tosiaan tässä jakosuotimessa oli sellainen homma, että täällä on nuo plus ja miinus eri päin. Täällä. Eli tuolla on plussa ja täällä on plussa ja miinukset on keskellä. Yes. Mitä nyt oli tää terminaali? Ihan näin vaan. Ja tosiaan näitä suotokonkkia ei laita ne ollenkaan, kun tää on tää jakosuohdi. Tai joo, kasataan tää tuosta loppuun vielä ja sitten päästäänkin testi kuuntelemaan. No niin, ja täällä meillä olisi testipenkki valmiina, eli auton soitimissa on suodot kaikki auki. Ja on tietenkin virta lähes sille. Sitten meillä on täällä puhelin, missä on Dayton Audio mikki IMM6. Tuollainen palikka. Ja tää näkyy, mistä käppyrä tää tulee, kun mä puhun. Joo, tuntuisi ihan pelittävä. Joo, laitetaan tosta vaan täältä tommonen pink noise soimaan, niin katsotaan vähän minkälaista käppyrää tätä tulee. Elikkä täältä hinta korkeita nyt puuttuu. Ja varmaan vähän mataleakin, mutta katsotaan. No niin, siinä meillä olisi käppyrä tästä ensimmäisestä. No ei tää nyt niin pahan näköinen ole kuin mitä mä ajattelin. Joo.
parempi kuin mitä mä ajattelin, mutta no, katsotaan miten tuo toinen kaiutin pärjää sitten. Otetaan seuraavaksi tähän testiin. No niin, ja nyt olisi erittäin tarkat säädöt tehty, että se on prikulleen samassa kohtaa nyt. Joo. Sitten vaan soimaan täältä. Joo, olihan niissä jonkun verran eroa. Tässä on huomattavasti tasaisempi tää kaista. Miten nyt äkkiseltään kattoo. Ja täällä kuuluu diskantti ihan älyttömän lujaa. Mutta mittarilla se ei kyllä hirveesti näy, vaikka se korvakuolla on ihan älytön erolla korkealla. Aika mielenkiintoista. Joo, tutkitaan vähän noita käppyreitä tästä tarkemmin seuraavaksi. No niin, tässä näkyisi tämä Trustin käppyrä. Eli tää oli niinku muutama sekunnin keskiarvo tämmönen, että tuolla on vähän tuommoista nyppylää tuolla 250 Hz paikkeilla. Eli matalia vähän korostuu ja täällä on vähän tämmöistä epämääräistä ja nämä korkeat on erittäin huonot. Niin kuin tästä näkeekin jo heti. Tosi pahan näköiset. Sitten koitan tätä AliExpressin kaiuttimista kasattua pakettia. Eli se näyttää tältä. Huomattavasti paremman näköinen. Mitä mä nyt huomaan, niin tää menee ainakin alemmas nytten. Ja paljon ylemmäs menee nyt täältä. Ja muutenkin paremmin on näköinen tää. Nämä ylätaajuudet täällä on tässä kohtaa vähän tämmöistä huonomman näköistä täällä ja tossa on vähän tämmöistä dippiä 2 kilon paikkeilla. Mutta muuten on kyllä erittäinkin loistavan näköinen. Verrataan nyt tästä vielä, niin nämä korkeat on huomattavasti paremman näköiset tai niin kuin järkevämmän näköiset täällä. Sitten mataliin tuli justiin jonkun verran lisää nyt potkua. Ja tää nyppylä ei ole lähellekään niin pahan näköinen tässä nyt. Näillä AliExpressin kaiuttimilla. Eli sanoisin kyllä, että on paremman näköinen tää käppyrä nyt näillä AliExpressin kaiuttimilla. Vaikka ne on aivan sisääajamattomat vielä. Joo, aika niinku hyvältä vaikuttaa kyllä. No joo, mutta mennään seuraavaksi sitten vähän testikuuntelemaan. Mä etin YouTuben musiikkikirjastosta, audiokirjastosta jotakin järkevää soittavaa, niin kuunnellaan niitä kohta. No joo, sitten olisi vuorossa vähän tämmöistä äänenlaatutestiä. Tää on nyt aivan turhaa tehdä YouTubeen tämmöstä, koska se millä kuuntelee vaikuttaa ja mun mikki vaikuttaa millä mä kuvaan tämän videon, siihen vaikuttaa kaikki asiat, mutta no, mä nyt pari kappaletta valittiin YouTuben musiikkikirjastosta ja tässä kokeillaan ja mä blokkaan välillä toista ja sun muuta hauskaa tehdään, niin no, kuunnelkaa ja laittakaa vaikka kommenttia, onko noilla mitään eroa teidän mielestä.
Joo, kokeillaan sitten vielä seuraava kappale, niin I know sitten you riittää. told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Joo, eli tämä oli aika mielenkiintoinen, mitä mä itse näitä kuuntelin tässä näin, niin tämä boostasi jotain tiettyä matalaa taajuutta. Aika niinku huomattavastikin lujempaa kuin tämä. Mutta tästä ei kuulu diskantitaajuudet juuri mitenkään, kun verrataan tähän näin. Eli tämä oli ihan älyttömästi tasapainoisempi, ja täällä oli semmoinen jännä boosti sillä jossain matalalla taajuudella. Niin kuin näin korvakuulolla. Aika isokin ero näillä kyllä.
Tämä on äänenlaadullisesti ihan älyttömästi parempi kyllä tämä. Siis se kaista, mitä tää toistaa, on huomattavasti tasaisempi kuin tällä. Eipä tälläkään kyllä hirveän paha varmaan ole, mutta justiin se, sillä matalassa on semmoinen matalalla taajuudella jollain aika niin kuin suurikin korostuma, minkä huomasi tuossa noin. Mutta ehkä se aiheutti, kun täällä on tämä refleksi. Eli tämä refleksi varmaan täällä, tässä on refleksikotelo, niin se varmaan boostaa sitä jotain tiettyä taajuutta just sillä matalalla, mitä se varmasti tekeekin niin, ja se aiheuttaa sen tavallaan sen boom-efektin siihen niin, mikä tästä nyt puuttuu sitten. Eli tämä olisi niinku parempi semmoinen bilekaiutin tavallaan tämä GXT. No joo, erittäin onnistunut päivitys oli kyllä tämä, pakko myöntää. En olisi uskonut, että tämä olisi näin paljon parempi ollut. Vaikka mulla se jakosuodin siellä on kyllä aivan huono varmastikin ja no ihan 3 € jakosuodin kovin hyvä voi ylipäätään olla. Että sinne kun tekisi vähän parannusta, niin saisi äänenlaatuakin varmasti vielä huomattavasti paremmaksi. Mutta kyllä tämä pikkunen peittos melkein joka suhteessa tämän isomman. Tämä on aika mielenkiintoista. Ja ei kyllä ollut paha hintainen, jos tämmöinen yksi kaiutin maksoi 25 €. Ja mähän tein toisenkin tämmöisen sitten vielä. Ja sitten mä ajattelin tehdä vielä, kun mullahan on 5.1 se Trustin tuo setti tuolla noin tietokonekaiutin sarja, niin mä teen sen keskikaiuttimenkin tuonne vielä sitten samalla periaatteella, mutta mä ajattelin pistää siihen tuplat. Eli 2 diskanttia ja 2 noita keskiääniä sitten. Ja sitten mä laitan senkin sitten varmaan sinne Kults 3D, jos joku se haluaisi tulostaa kanssa. Mut joo, se löytyy kans sieltä sitten jossain vaiheessa. En mä sitä varmaan omaa videota sitä aiheesta tee, mutta jonkun kuvan voi laittaa jonnekin tai jotain, en tiedä, katsotaan. Mut joo, voin kyllä suositella noita tommosia ihan halpiskaiuttimiakin, niin yllättävän hyvä äänen saa tehtyä vaan ihan niinku tämmöisellä pikkutyöllä, että ei ollut kyllä mikään operaatio tässä. Yes. Ja täällä näkyy valmis setti, tai vaiheessa oleva setti, mitä sinä ajatteleekaan. Eli täällä on 1 kappale, ja tuolla on toinen kappale. Yes. Ja nyt mä tässä muuttelen tuota keskikaiutinta. Tuossa näkyy minkä näköinen sitä tulee. Eli saman tyylin tommonen pyöreätä muotoa ja sun muuta. Ja tähän tulee nyt sitten 2 diskanttia. Se on vähän kompromissi, mutta no ihan sama. Eli mä en halunnut pistää siihen 1 diskanttia vaan. Ja tässähän tuo keskimmäinen tässä vanhassa. Tuohan on feikki, eli tuo ei toimi ollenkaan. Eli tässä on pelkästään 2 tuommoista laajakaista elementtiä. Ja täällähän tosiaan on 5.1 kaikuttimet, eli tuolla ees ja sitten keskellä, sitten on suppari ja takana on vielä nuo. Ehkä mennään takakaiuttimekin tänne päivitä vielä. Pitää nyt katsoa. Ja tähän on myös tuo näyttö on päivittynyt, eli täällä on Samsungin tämmönen vähän kaarevampi näyttö. On nyt. Mut muuta tähän koneeseen ei ole tullut päivitystä, kun ton näytön tonne vaihoin. Ihan hyvin on pelittänyt. Mut joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens.